Norjahan oli viime vuonna B-ryhmän maailmanmestaruuskilpailuissa 4. USA:n, Puolan ja Itävallan jälkeen. Lehtosella kiekko. Mäkitalo heistä keskialueella saanut kiekon perään joukkueemme kapteeni Melametsä. Öysten Jarpuu, norjalaispuolustaja, oli kuitenkin nopeasti paikalla. Norjalaisten avaus menee nyt pitkäksi, mutta siinä norjalainen taisteli niin tasapäisesti yhtä aikaa suomalaisen kanssa tuosta kiekosta, että pitkä ei vihelletty. Suomelta on tullut kakkoskentällinen jäälle. Siinä puolustajina 3 Markus Lehto, 6 Arto Ruotanen, maalinteko paikka Petri Skrikolla. Norjan maalivahti heittäytyy tilanteeseen hyvin. Suomella hyökkäys kolmikko 14 Skriko, joka pitää kiekkoa. Keskellä 13 Jalo, Ruotasen laukaus vasemmassa laidassa. Pelaa numero 25 selässään Raimo Summanen. Arto Ruotanen, oululaispuolustaja Jalolle. Näin lähtee sitten Lappeenrantalainen Petri Skriko. Hyvin maalille, mutta kiekko nousi jäästä niin, että Summasen laukauksesta tuli huti. Jalo. Ilveksen keskusyökkääjä hakee Summasen. Ville Sirenin laukaus. Suomen joukkueen toiseksi nuori pelaaja. Ville Sirén on tullut puolustajan paikalle. Hänen pelinumeronsa 8 löytää syötöllään Jalon, mutta Summasta siellä estetään, taklataan sillä tavalla, että hän ei tuonne päätyyn kiekon perään ehdi. Ja näin tulee sitten Norja, Erik Kristiansen, jonka pysäyttää Petteri Lehto. Hän on Ville Sirénin turkulainen puolustaja pari. Ja suomalaisilta kolmoskentällinen jäällä 16 Arto Sirviö, 28 Raimo Helminen, 11 Arto Javanainen. Ensimmäinen varsinainen norjalauslaukaus kohti Jorma Valtosta, joka pelaa kolmansia olympiakisojaan. Voimakkaasti yrittävä joukkue. Norja on, sen näki jo kamppailusta Tsekkoslovakiaa vastaan vanhanaikaisella. Yritti yllättää Valtosta, kaattu Andersen, ei onnistunut, Suomi ylös. Raimo Helminen, sitten Sirviö, mutta hieman tuo keskushyökkäjän ja laitahyökkäjän yhteispeli klikkaa. Ruuhka Norjan puolustusalueelle ja nyt sitten näemme millaisella kokoonpanolla Suomi jatkaa. Ykköskentällisestä tulee nyt jäälle Antti Melametsä nimenomaan tuosta hyökkäyskolmikosta. Hän urakoi siis tässä vaiheessa myös 2 ketjussa. Hän saa näet rinnalleen keskusyökkäjä Hannu Oksasen, hänen pelinumeronsa 23, sekä sitten Harri Tuohimaan, jonka numero on 21. Hannu Oksanenhan ei esiintynyt Itävalta-ottelussa lainkaan, ja Tuohimaakin oli kentällä vain hetken. Roy Johansen. Simo Saarinen katkaisee, Hannu Oksanen antaa hyvin ylös perään nopeasti Melametsä. 2 yhtä vastaan hyökkäys. Tuohimaa ja hienosti hakee Melametsä paikan. Todella kaunis kuvio. 3 minuuttia 38 sekuntia on pelattu ja Suomi on mennyt ottelussa 1-0 johtoon. Ja vapautuneestihan Suomi on tämän alkupelin pelannut. Jos tällä lailla jatko sujuu, ei meillä tässä kamppailussa hätää ole. Minkään järjen mukaan näinhän ei saisi ollakaan. Siitäkin huolimatta, että Norja on pelannut syksyn ja alkutalven aikana melkoisen mukavia harjoitusotteluita. Norja on muun muassa 3 kertaa voittanut Italian ja ottanut 2 voittoa Jugoslaviasta. Nämä molemmat maathan ovat täällä toisessa lohkossa mukana. Summasella kiekko, hän menetti sen päädyssä. Näin tulee jälleen sitten Norja. Numero 19, Jörn Skore. Hyvä syöttö keskusyökkäjä Liinille, mutta Suomen puolustuspaikalla Petri Skriko. Ja Skrikon hyvä syöttö Summaselle ja sitten peliin puuttuu Norjan maalivahti Sim Martinsen, 27-vuotias oslolaispelaaja. Oslosta Norjan joukkueessa on erittäin paljon pelaajia. Viime vuonnahan Norjan mestaruuden voitti Furuset IF. Se on oslolaisjoukkue ja siitä on täällä 6 pelaajaa. Ja tämä ei ole suinkaan tohtori Suhonen Suomesta, vaan hän oli Suomen joukkueen johtaja Unto Viitala.
Arto Javanainen, maalintekijä Itävalta-ottelussa, syöttö Raimo Helmiselle. Helminen ylhäällä karvaamassa. Hänellä vasta 7. maaottelu tänään tällä nuorten maailmanmestaruuskilpailujen pistepörssin voittajalla. Mutta Helmisen karvaus ei tällä kerralla onnistunut. Sitten Petteri Lehto, turkulainen, katkaisee siniviivalla. Ja Arto Javanaisen kova siniviivalaukaus uppoaa hieman helpostikin Norjan maalivahdin taakse. Nykyjääkiekkoilussa ei avoimesta tilanteesta ammuttuna tuollainen siniviivalaukaus useinkaan enää maaliin mene. Mutta Arto Javanainen on joka tapauksessa siniviivalta tehnyt nyt sitten näissä kisoissa jo 2 maalia. 1 Itävalta-ottelussa ja 1 tässä kamppailussa. Arto Javanainen pelaa 70. A-maaotteluaan ja tämä oli hänen 22. maalinsa Suomen A-maajoukkueelle kaikkina aikoina. Maalin syntyaika oli 4:43 ottelun ensimmäistä erää. Lehtonen. Sitten Herkki Laine, Melametsä. Rauhallinen harhautus, sitten ylös noussut Simo Saarinen. Helsinkiläispuolustaja ampuu maalivahdista ponnahtanutta kiekkoa. Oli sitten jatkamassa hyökkääjä pelaaja meiltä vielä maaliin, mutta tällä kerralla Tim Martinsenia ei yllätetty. Ja siinä lähikuvassa Erkki Laine, eikä suinkaan Raimo Helminen, niin kuin tuo kuvateksti kertoi. Jarmo Mäkitalo aloittamassa. Voittaa aloituksen Saarinen ja sitten Mäkitalo päädyssä. Ja siellä kohdeltiin Mäkitaloa hieman kaltoikin. Lehtosen laukaus vain kiekon mitana maalin ohi. Ja näin purkaantuu Suomen tilanne. 5:40 ensimmäistä erää pelattu. Rauhoittavasti Suomella 2-0 johto. Ja norjalaisilla toistaiseksi vain 1 laukaus kohti Suomen kokenutta maalivahtia Jorma Valtosta. Kari Takko on siis tänään lepovuorossa. Ben Skore on vaarallinen norjalaishyökkääjä. Hän pujotteli hyvin läpi ja oli nyt sitten itse ampumassa. Ja näin tulee tuollainen tönimistilannekin jo siihen Suomen maalille. Norjan joukkue pelasi varsin temperamentikkaasti Tsekkoslovakiakin vastaan ja lähti varsin mielellään näihin kahinoihin mukaan. Se huomio toissapäivänä voitiin tehdä. Molemmista joukkueista nyt sitten tyypillisesti tällaisen tilanteen jälkeen 1 pelaaja rangaistu saitioon. Suomen joukkueesta hän on Simo Saarinen ja Norjan joukkueesta numero 22 Steffen Boyn. Steffen Boyn on Ruotsissa syntynyt kaveri. Asuu nyt sitten kuitenkin luonnollisesti Norjassa, Hamarissa, edustaa Storhammar seuraa. Ja Simo Saarisenhan tunnette, hän on Helsingin IFK-pelaaja. Markus Lehto, sitten Harto Ruotanen. Hyvin Itävalta-ottelussa pelannut Timo Jutila siis tästä kamppailusta poissa. Toivottavasti hän toipuu sitten jo lauantaiseen Kanada-otteluun. Ruotanen ja pitkä aloitus Norjan puolustusalueelle. Ja siinä lähikuvassa Simo Saarinen, 16 A-maaottelu tänään. Ja sitten penkille Norjan keskushyökkäjä Sven Lien. Tuohimaa aloituksesta kiekko päätyy. Suomalaiset jäällä Lehto Ruotanen, Sirviö Tuohimaa. Ruotanen, Lehto. Markus Lehto, syöttö Sirviölle. No sitten tulee Norja, Erik Kristiansen. Molemmat suomalaispuolustajat kuitenkin häntä vastassa. Ja Arto Ruotanen otti rauhallisesti norjalaisen syleilyynsä. Harhasyöttö Tuohimaalta, Kristiansen.
Lövdahl. Per Christiansen, Norjan joukkueessa näitä Christiansenin veljeksiä on 2. 20 on Erik, hän on hyökkääjä. Ja sitten 7 Per Arne, joka on puolustaja. Ja siellä sitten suomalaiskatsomoa, nämä kaikki henkilöt kuuluvat Suomen joukkueeseen. Keskellä oli Suomen joukkueen tiedotuspäällikkö Elina Heinola. Petri Skriko ottaa aloituksesta kiekon itselleen. Risto Jalohan tuon aloituksen voitti. Ja nyt Skrikon syöttö Jalolle. Ahdistettuna laukaus ei täysin onnistu. Skriko taklaa norjalaisen Öysten Jarspuun voimakkaasti laitaan. Suomi saa näin aloituksen vastustajan puolustusalueelle. 7 minuuttia 50 sekuntia pelattu. Suomi johtaa 2-0. 15 sekuntia on vielä rangaistuilla pelaajilla aikaa istua tuolla omissa aitioissaan. Ja sitten joukkueet tulevat täysilukuisiksi. Lehtosen laukaus. Norjan maalivahti Martinsen torjui eteen. Paikalla ei ollut suomalaisia. Melametsä. Ja näin tulee Norja. Puolustaja Abrahamsen. Yllättävä jäänuoliainen. Siinä oli Suomen Pertti Lehtonen edessä niin, että Valtosella oli varmasti vaikeuksia havaita kiekko. Ja nyt sitten molemmilla joukkueilla 5 kenttäpelaajaa taas pelissä mukana. Lehto, liian pitkä syöttö Mäkitalolle. Mäkitalo kiekkoon ehdi. Suomi vaihtaa pelaajia 1 kerrallaan. Pitkään aikaan ei ole pelikatkoa ollut. Skriko. Markus Lehto. Suomen joukkueessahan Lehto-nimisiä pelaajia on 2. Molemmat pelaavat nyt puolustajina. Markus Lehto on helsinkiläinen jokeripelaaja. Petteri Lehto sitten taas Turun Palloseurasta. Ja siinä oikealla yhdistetyn hiihtäjämme Jouko Karjalainen. Ja meidän lähetyksemmehän tästä Suomi-Norja-ottelusta on hieman vaikea muotoinen. Puoli tuntia Pikkukakkoseen asti kello 18 saakka. Saatte seurata suorassa lähetyksessä tämän ensimmäisen erän tapahtumia. Toinen lähetyksemme osa alkaa sitten vasta kello 19.30. Ja yritämme koota tuohon sitten pelin maalitapahtumat tuon puolen tunnin läheisyysosaan, riippuen hieman sitten siitä, kuinka paljon tuolloin on peliaikaa jäljellä. Ja näin teki sitten Raimo Summanen Suomelle siellä maalin. Jalo, Skriko, Summanen ketju pelasi erittäin hyvin yhteen. Risto Jalo siinä taitaa tulla maalin tekijäksi. Näin tänne ainakin ilmoitetaan. Peli pelattu 9 minuuttia 8 sekuntia. Skriko antaa syötön ja kyllä siellä sitten seuraavaksi kiekon ottaa Summanen. Hän antaa Jalolle ja Jalo tuossa maalintekijä on. 2 syöttäjää pitäisi nyt ilman muuta joka tapauksessa tuohon maaliin merkata. Sekä Summanen että Skriko tekivät erittäin hyvin esityötä Suomen 3. osumaan. Ja näin tämä ottelu on nyt sitten lähtenyt sillä tavalla kuin etukäteen oli ajateltukin. Minkäänlaisesta turhasta jännittämisestä ei ole merkkiäkään Suomen joukkueen keskuudessa. Ja tämähän tietää sitten pelkästään hyvää niin tämän pelin jatkolle kuin seuraaviin kamppailuihin. Petteri Lehto. Per Arne Christiansen, puolen vaihto. Petteri Lehto Suomen puolustuksesta vastassa. Sitten Erik Christiansen, miestä maalilla, ei Norjalla ole. Ja samalla sitten kaatuu Ville Sirén, Suomen puolustaja, päin omaa maalia. Maali siirtyy pois paikaltaan. Ja siinä lähikuvassa oli Arto Sirviö, 22-vuotias helsinkiläispelaaja.
Abrahamsen laukaus karkeasti ohi Suomen maalin. Saarinen. Ylhäällä Melametsä, mutta tuosta tulee keskiviivan paitsio. Ensimmäinen erä on nyt puolivälissä. Ja Suomen maalintekijät ovat siis olleet Melametsä, Javanainen ja Jalo. Suomalaisaloittajana Hannu Oksanen. Norjalle tuo aloitus kuitenkin meni. Runda Abrahamsen, Oin. Lehtonen vastassa, Tuohimaa. Hannu Häpä Oksanen. Hyvä syöttö Simo Saariselle. Luja laukaus, mutta turhan kaukaa ja pienestä kulmasta. Ja maalilla oli kärkkymässä Harri Tuohimaa. Lehtonen, Saarinen, Hannu Oksanen. Lehtosen laukaus. Noilla lämäreillähän Pertti Lehtonen on maaotteluissakin paljon maaleja tehnyt. Tällä kerralla ei onnistunut. Ja Pepe Lehtosella taas kiekko sitten Häpä Oksanen. Hän tarkoitti tuon syötöksi Tuohimaalle. Kiekko meni kuitenkin Norja maalivahdille saakka. Ja vaarallisesti lähtee norjalaispelaaja seikkailemaan aivan oman maalin eteen. Ja se oli sitten kostautua. Markus Lehto, Skriko, Summanen. Summasen rystylaukaus. Tilanne jatkuu. Jälleen Raimo Summanen, joka on liikkunut tässä pelissä erittäin vikkelästi. Hänhän on nopea luistelija. Jim Martinsen kuitenkin pystyi ottamaan hänen laukauksensa kiinni. Martinsen on myös oslolaispelaaja. Hänen seuransa on Vålerengen IF. Risto Jalo hävisi tällä kerralla aloituksen. Jatkossa taistelee Skriko kiekkoa Suomelle. Jalo. Edelleen teknillinen Jalo ja sitten Skrikon terävä laukaus. Erittäin hienosti pelaa tämä Jalon hyökkäyskolmikko. Ja 11.42 pelattu. Suomi johtaa 4-0. Ja Suomen joukkueen jäsenet katsomossa riemuitsevat luonnollisesti mukana. Ja tuossa Jalon syötöstä tuo Skrikon terävä välitön veto. Ja näin olemme noissa numeroissa, jotka vilkkuivat kuvaruudun yläreunassa. Suomen johto 4-0. Ja syöttöpiste siis äskeisestä Skrikon maalista tosiaan Jalolle. Nämä molemmat kaverit ovat olleet tekemässä kahta Suomen maalia. Ja aloitus Norjan puolustusalueelle. Norjan, joka kaiken todennäköisyyden mukaan siinä Suomen olympiakomitean puheenjohtaja Jukka Uunila, vieressään ympäristöministeri Matti Ahde, joka on myös kisoja seuraamassa. Ja kaiken todennäköisyyden mukaan oli sanomassa sitä, Norja on tämänkin ottelun jälkeen ilman pisteitä. Karstad, norjalaispuolustaja, hyökkäyksessä mukana. Mutta sitten paikalle Raimo Helminen, Suomen keskushyökkääjä. Javanainen, Ville Fireen, hyvä kääntö Firviölle. Maalin edessä kärkkymässä suomalaisista oli Javanainen, karvaus ei onnistu. Lehtonen. Firviö. Siinä oli lähellä keskiviivan paitsio, näin ei kuitenkaan ollut. Abrahamsen. Lövdal, mutta norjalaisten yhteispeli kangertelee. Norjalaiset selvästi hujostelevat sen jälkeen, kun he ylittävät tuon hyökkäys-siniviivan. Roy Johansen, mutta hänkin oli tilanteessa aivan yksin. Jarmo Mäkitalo.
Simo Saarinen pitää kiekkoa Suomen maalin takana. Lehtonen. Steven Poin. Se pystyy kiertämään Pertti Lehtosen. Suomalaisista tulee mukaan myös tilanteeseen Laine. Sitten Lehtonen taklaa voimakkaasti. Laine ottaa kiekon. Erkki Laine, lahtelaispelaaja, löytää hyvin Melametsän. Bergseng. Varsin kookas norjalainen taklattiin sinne laitaan, mutta sitten tulee tappelunujakka Suomen maalin edessä. Siinä on Norjan joukkueen kapteeni Geir Tore Myhre ja Suomen Harto Ruotanen, Oulun Kärppien kasvatti. 22-vuotias temperamentikas pelaaja, joka kyllä tuossa tilanteessa antoi hiiskun hiiskusta. Ja molemmat kaverukset sitten tuonne rangaistusaitioon. 14.07 ensimmäistä erää pelattu. 2 minuuttia Myyrelle ja Suomen Ruotaselle. Ja tämä on nyt sitten jo toinen kerta tämän ensimmäisen erän aikana, kun molemmista joukkueista yhtä aikaa passitetaan pelaaja rangaistusaitioon. Ja suomalaisista valmiina jo aloittamaan Raimo Summanen, joka yhdessä Petri Skrikon kanssa Suomen hyökkääjäpelaajista on jäällä. Vanhanaikaista yritti Björn Skore. Myhre ja Ruotanen saivat muuten molemmat 2+2 minuuttia, joten varsin pitkään joukkueet nyt sitten pelaavatkin 4 kenttäpelaajalla. –14,5 minuuttia ensimmäistä erää pelattu. Tätä ensimmäistä erää, Suomelle voitokasta erää, että nyt sitten ehdimme tässä lähetyksessä katsoa loppuun saakka, koska meidän lähetysaikamme valitettavasti aika pian päättyy. 2-1 vastaa tilanne Suomella. Skriko antaa Summaselle ja Summasen laukaus sitten pomppu maalivahdista Markus Lehto paikalla. Ja näin voitaisiin rakentaa tuo tilanne uudemman kerran. Norjalaispuolustajat ovat kuitenkin luonnollisesti eri mieltä. Siinä oli Suomen 5. maali lähellä. Arto Ruotanen lähikuvassa. Hänellä tänään 27. A-maaottelu. Suomalaisurheilijoita, joukkueen johtoa ja valmentajia ja sitten taas kenttätapahtumiin. Tuohimaa. Voimakkaasti norjalaispuolustaja Karstad pystyi pitämään kiekon päädyssä. Sellaista taistelua Norjan joukkue ei ole kyennyt tässä ottelussa esittämään kuin ensimmäisessä erässä ottelussa Tsekkoslovakiaa vastaan. Aivan selvää on, että tunturimaan poikien pohkeissa vielä tuo kamppailu tuntuu, vaikkakin tuossa oli lepopäivä välillä. Erik Christiansen, tyypillinen norjalaishyökkäys. Yksinäinen kiekonkuljettaja suomalaispuolustajia vastassa. Mutta jälleen siellä tunteet aivan turhan takia kuumenevat. Pertti Lehtonen tuossa puisteli päätäänkin. Näytti, että Pepellä ei tuossa ollut suuriakaan haluja tuohon nahisteluun lähteä mukaan. Ja aivan muutaman 10 sekunnin kuluttua sitten tämä meidän olympialähetyksemme tällä erää päättyy. Ja näihin jääkiekkotapahtumiin pääsette sitten muiden ohjelmien jälkeen vasta 19.30. Toivottavasti tulette silloinkin mukaan. Suomi johtaa siis, kun ottelun ensimmäistä erää Suomen ja Norjan välisessä ottelussa on pelattu hetken kuluttua 16 minuuttia. Suomi johtaa numeroin 4-0 ja tässä vaiheessa me sanomme teille näkemiin. Tervetuloa seuraamaan sitten ottelun lopputapahtumia
täällä kakkosverkon puolella kello 19.30. Minuutti 13 sekuntia pelaamatta ottelun ensimmäistä erää Suomen ja Norjan välisessä kamppailussa. Keskialueella saa Suomen Raimo Summanen kiekon ja katsokaa miten nopeasti hän kiintää ohi norjalaispuolustajan ja sitten tarkka laukaus maalin nurkkaan. Maalivahti Jim Martinsen ei voi mitään. Suomi menee ottelun ensimmäisessä erässä 5-0 johtoon Raimo Summasen hienolla esityksellä. 3 minuuttia 15 sekuntia pelattu ottelun toista erää, onniteltavana jälleen Raimo Summanen. Sen merkiksi, että Suomi on mennyt ottelussa 6-0 johtoon. Tällä tavalla siniviivalla Summanen saa jälleen kiekon ja aivan kuin viidennessä maalissa kiertää norjalaispuolustajan ja Ilveksen pelaajan. Sihti on erittäin tarkka. 6-0 Suomelle tällä Summasen vedolla. Viisi minuuttia 43 sekuntia on sitten kulunut ottelun toista erää ja Norja on kaventanut kamppailun 1-6 ja tässä näette hidastuksessa sitten tuon Norjan maalin. Erik Kristiansen tuosta ruuhkasta pääsee sutaisimaan kiekon Jorma Valtosen selän taakse. Toisessa erässä sellainen tilanne jäällä, että kummallakin joukkueella ainoastaan 3 kenttäpelaajaa ja Suomen puolustajista Timo Saarinen pääsee yksin läpi. Maalivahti Martinsen torjuu puolittain, mutta sinne kiekko menee maaliin saakka ja näin tilanne sitten 7-1 Suomelle. Noin 11 minuuttia sitten pelattu jo ottelun toista erää. Petteri Lehto saa hyvän syötön siniviivalle. Siellä on ruuhka Norjan maalivahdin edessä. Jörn Kolstein, joka juuri on tullut Norjan maaliin, saa antautua. Suomi menee 8-1 johtoon. Maalintekijä siis puolustaja Petteri Lehto. Neljä ja puoli minuuttia ottelun toista erää jäljellä. Toista erää, jossa on oltu erittäin paljon rangaistusaitiossa, mutta näin Suomi tekee myös maaleja. Jarmo Mäkitalo hallitusti ampuu sinne Kolsteinin taakse ja Suomi johtaa 9-1 maalin. Syötti Erkki Laine. Suomen numero 9 Petteri Lehto toistamiseen tässä ottelussa onniteltavana maalin tekijänä. Ottelun toista erää pelaamatta 1,5 minuuttia, kun Petteri Lehto saa sieltä erittäin hyvän syötön Skrikolta ja ampuu sitten rohkeasti ja lujaa kaukaa. Suomi johtaa ennätyksellisesti 11-1. Ja näin pääsette sitten seuraamaan ottelun kolmannen erän alkua ja nimenomaan siinä Suomen 12 maalia. 12 maalin tekijä Petri Skriko. Petri Skriko teki myös Suomen 10. maalin, jota ette tässä nauhoitetussa koosteessamme nähneet. Ja tällä tavalla sitten lähtee kehittymään tuo Suomen 12 maali. Sieltä maalivahdin jalkojen välistä Skrikon laukausverkko. Ja tervetuloa näin sitten seuraamaan tätä Suomen ja Norjan välistä kamppailua suorassa lähetyksessä. Ottelun kolmatta erää on pelattu 9 minuuttia 2 sekuntia. Ja tehän näitte siinä melkoisen maalikimaran. Siitä puuttui kuitenkin Suomen 13 maali. Maali, jonka teki Harto Sirviö ajassa 8.09. Tuohon maaliin ei merkitty syöttäjää. Näin Suomi johtaa Norjaa vastaan numeroin 13-1. Melkoiset murskanumerot taululla. Sirviön maaliin merkittiin kuitenkin syöttäjä. Hyvän syötön antoi Harri Tuohimaa. Ja näin Suomi on siis todella komeissa lukemissa. Ei kuitenkaan aivan ennätyksellisissä, sillä sieltä historiasta löytyy vuodelta 1947 Suomen voitto 21 Norjaa vastaan. Mutta tänä päivänä näitä numeroita nykyajan jääkiekkoilussa tällä tasolla voidaan pitää loistavana voittona tälle Suomen joukkueelle, jonka peli ei täysin kulkenut Itävaltaa vastaan. Mutta tässä ottelussa norjalaiset ovat kyllä olleet pelkkiä vastaan tulijoita. Ainoa pieni miinus Suomen pelistä on ollut se, että tuossa tilanteen oltua jo selvät Suomen pelaajat turhan hanakasti aloittivat tappelunujakoita.
ottelun toisessa erässä, jossa Norja kärsi kaikkiaan 9, Suomi 7 2 minuutin rangaistusta. Oma syynsä tähän oli sillä, että norjalaiset he ovat heilutelleet tässä ottelussa sitten kun luisteluvauhti on laantunut tuota mailaa melkoisen suruttomasti ja siitä sitten suomalaistenkin tunteet kuumenivat. Mäkitalo läpipääsyssä yksi norjalainen edessä. Norjan maalissa nyt Jörg Kolstein. Maalissa hän aloitti Jim Martinsen. Sitten Mäkitalo taas laukaus päin maalivahdin suojuksia. Yksinäinen norjalainen Sven Lien, jonka ottaa sitten hellään huomaansa Arto Ruotanen. Kiekon korjaa puolestaan Petri Skriko, joka on ollut varsin tuloksellinen pelaaja tänään. Markus Lehdon syöttö päätyyn, Summanen perään. Tuosta ei tule pitkää, hyökkääjä ehti kiekkoon maalilinjan jälkeen ensin. Ilo on ollut katsella Suomen esitystä tänään. Suomen hiihtojoukkuekin lähes kokonaisuudessaan, he nyt luonnollisesti huomiset 30 hiihtäjät on ollut täällä paikan päällä katsomassa ottelua, samoin kuin luistelijat, mäenlaskijat ja niin edespäin. Jorma Valtosen torjunta pitkästä aikaa. Jorma Valtosella ei enää tänään ole ihmeemmin töitä ollut. Ja kun tässä pelissä tulee pelikatko, katsotaan tuota maalien statistiikkaa hieman paremmin, vaikka nuo maalit äsken näittekin syöttäjiä, en niistä ehtinyt sanoa. Ja siinä tulee sitten sopivasti ruuhka. Ottelun ensimmäisessä erässähän Suomen ensimmäisen maalin 1-0 teki Melametsä, syöttäjänä Tuohimaa. Toisen maalin Javanainen 2-0. Sitten Jalo 3-0, syöttäjät Summanen Skriko. 4-0 tekijänä Skriko, syöttäjä Jalo ja 5-0 Summanen ilman syöttäjää. Ottelun ensimmäinen erä päättyi siis Suomelle 5-0. Toisessa erässä Summasen maaliin, joka teki numeroiksi 6-0, antoi syötön Ruotanen. Christiansenin eli Norjan kavennukseen merkittiin syöttäjäksi Lövdahl. Sitten puolustaja Saarinen teki 7-1 Lehdon syötöstä. Tämän jälkeen 8-1 Petteri Lehto, ei syöttäjää. Mäkitalo 9-1, syöttäjät Ruotanen Laine. Sitten Skriko 10-1, syöttäjä Summanen, Petteri Lehto. Summanen ja Markus Lehto. Petteri Lehto teki toisen maalinsa ja numeroiksi 11-1. Syöttäjänä siinä Skriko sitten kolmannessa erässä. Maalitehtailun aloitti Skriko 12-1, tämän jälkeen Sirviö Tuohimaan syötöstä 13-1. Näissä numeroissa ollaan. Peliaikaa jäljellä vielä 8 minuuttia ja peli enimmäkseen Norjan puolustusalueella. Näin sitten norjalaisviikingit yrittämässä kavennusta. Andersen, Ville Sireen rauhallisesti Petteri Lehdolle puolustajaparilleen. Tuohimaa kääntää puolta, Hannu Häpäoksanen keskusyökkäjä laidassa menettää. Sitten jälleen Norja, kaattu Andersen, pitkälle hän ei päässyt, Pertti Lehtonen lyö kiekon päätyyn tavoittelemaan Tuohimaa. Suomella vaihto kesken ja nyt sitten vaihto päästään tekemään, kun tulee pitkä aloitus Suomen puolustusalueelle. Juha Jokisella ja Hannu-Pekka Hännisellä täällä on riittänyt töitä, kun he ovat pitäneet näitä maalitilastoja ylhäällä ja kohta voimme sitten kertoa hieman Suomen pelaajien pistepörssistä mies mieheltä tässä ottelussa. Mäkitalo voitti Suomelle aloituksen. Pertti Lehtonen nostaa kiekon keskialueelle, saman tien Norjan alueelle saakka. Norjan kapteeni Myyre yksin suomalaispuolustusta vastaan. Ja näin hän joutui kääntymään taaksepäin. Foin. Ruuhka Suomen kulmauksessa. Todella melkoisia tappelun nujakoita oli toisessa erässä. Ehkä suurin tuollainen kahakka oli sellainen, jossa sitten rangaistiin suomalaisista Pertti Lehtosta ja Anssi Melametsää sekä Norjan Myyriä ja Foinia. 13.06 tätä erää pelattu. Suomalaisaloittajana Risto Jalo. Risto Jalo, joka on johtanut varsin tuloksellista hyökkäyskolmikkoamme. Skriko, Jalo, Summanen tänään. Tällä kerralla yhteispeli
ei pelaa, mutta norjalaiset ajautuvat paitsioon. Ja Raimo Häyrinen työnsä ääressä. Sitten Risto Jalo suomalaisista aloittamaan. Puolustuksessa suomalaisilla nyt pari Markus Lehto, Arto Ruotanen. Summasella kiekko. Jalo rauhallisesti Summaselle ja kiekkoon lipsahtaa sieltä Goldsteinin haarojen välistä maaliin. 14 osumaa Suomelle ei kuitenkaan tullut. Myhre. Roy Johansen. Jalo pääsee väliin. Kiekon saa Skriko. Ja Petri Skriko kaadetaan kädestä kiinni pitämällä. Norjalainen vetää hänet nurin. Ja tästä sitten kanadalaistuomari Simlever antaa 2 minuutin rangaistuksen. Tässä kolmannessa erässä näitä rangaistuksia ei tätä ennen olekaan ollut. Toisessa erässä niitä sitten oli riittämiin. Roy Johansen on norjalaisista rangaistava pelaaja. 23-vuotias oslolainen. Suomalaisaloittajaksi sitten tämän tilanteen jälkeen Raimo Helminen. Ja näin peli käynnissä, Suomella ylivoimapeli. Ville Sireen, joka ylihuomenna täyttää 20 vuotta, ottaa kiekon Suomen maalin takana. Ja syöttää sitten ikätoverilleen Raimo Helmiselle, joka on kuukauden Villeä nuorempi. Tämä jättää Sirviölle. Sirviö löytää taas Raipe Helmisen. Sireen tälle takaisin ja sitten Harto Javanainen. Ensimmäisen erän maalintekijä. Helminen. Sireenin laukaus, mutta ei tarpeeksi ollut tuossa kudissa voimaa. Arto Sirviö taistelee sitten maalivahdista tulevan paluukiekon Norjan pömpeliin ja näin numerot jo 14-1, kun tätä erää on pelaamatta vielä 5 minuuttia 22 sekuntia. Tämä oli Arto Sirviölle toinen maali tässä ottelussa. Arto Sirviö on tehnyt molemmat maalinsa tässä kolmannessa erässä. Ja tämä oli Suomelle siis ylivoimamaali. Näin Norja sitten tämän osuman jälkeen täysilukuisena. Suomen parhaat pistemiehet tässä ottelussa tähän mennessä ovat olleet Raimo Summanen ja Petri Skriko, jotka kumpikin ovat tehneet 3 maalia, eli tuon hattutempun, ja antaneet lisäksi 2 maalisyöttöä. Puolustaja Petteri Lehto on tehnyt 2 maalia ja antanut 1 maalisyötön, 3 tehopistettä. Siis hänelläkin. Sitten 2 pisteen mies on siellä Jarmo Mäkitalo ja samoin sitten 2 maalin tekijä Arto Sirviö. Ruuhkavaihteeksi Suomen maalilla Simo Saarinen, puolustaja numero 5. Siinä Jorma Valtosen nenän edessä varmistaa, että Norja ei pääse toista maaliaan tekemään. Jorma Valtonenhan Suomen maalissa pelaa 3. olympiakisojaan. Ensimmäisen kerran hän oli mukana jo Sapporossa 1972. Ei ollut Innsbruckissa 76, mutta sitten taas Lake Placidissa 80. Jorma Valtonen on voittanut 3 Suomen mestaruutta uransa aikana Ruuselevin urheilijoissa, Porin Ässissä ja Helsingin Jokereissa. Nyt hän on Turun Palloseuran maalivahti. Ja katsotaan, saavatko norjalaiset, eivät saa tuosta laukausta kohti Valtosta. Jalokaan ei saanut kiekkoa keskialueella, Norjan uusi yritys. Ja Valtosen torjunta eteen, Markus Lehto, Jalo, Summanen Skriko samalla laidalla. Summasen syöttö katkaistaan. Erik Kristiansen. Norjalaisyökkääjä sitten Jalo. Ja erittäin hyvin hän näkee Raimo Summasen. Maalivahti heittäytyy vastaan ja näin Summanen ei saanut 4. maalia tässä kamppailussa tililleen. Mutta kyllähän täytyy sanoa, että hyvä näinkin. Ja siinä 30-vuotias Jörn Goldstein, joka vaihdettiin Norjan maaliin toisessa erässä. Ja tässä hänen heittäytymisensä kiekon ja Raimo Summasen eteen.
Raimo Helmisen hyökkäyskolmikko, Javanainen, Helminen, Sirviö. Suomalaisista jäällä puolustuksessa Sireen, Petteri Lehto. Ja tuosta tulee pitkä aloitus jälleen Norjan puolustusalueelle. 16-12 ottelun viimeistä erää pelattu. Ja meillähän on lähetysaikaa kello 20 saakka, joten kyllä te tämän erän lopputapahtumat nyt sitten varmasti näette. Norjan kapteeni Myhre, joka on ollut paremmissakin peleissä mukana. Kiekko Abrahamsenilla. Tilaa ei ole norjalaisilla nousta. Avaussyötön kanssa vaikeuksia. Suomalaiset käyvät jo ylhäällä kiinni. Nyt sitten Norja pääsee keskialueelle. Poin Suomen puolustusalueelle saakka. Helminen. Petteri Lehto. Abrahamsen, Javanainen taisteluparina nurkassa. Stephen Poin. Sirviö. Arto Sirviö pelaa 33. A-maaotteluaan ja on nyt tässä erässä tehnyt uransa ensimmäiset maaottelumaalit. Ja tekee sitten hattutempun, tekee saman tien 3. maaottelumaalinsa. Erittäin hienosti siinä kierrettiin Norjan puolustus niin, että nämä lähtivät norjalaispuolustajat luistelemaan aivan väärään suuntaan. 37-06 pelattu koko ottelua. Suomi johtaa 15-1. Ja näin Arto Sirviö pääsee hyvän syötön jälkeen siirtämään tuon Raimo Helmisen antaman kiekon tyhjäksi jäävään Norjan maaliin. Ja tässä ottelussa syntyvät sitten toistaiseksi näiden kisojen suurimmat maalinumerot. Saattaapa olla, että ne myös suurimmiksi jäävät. Tästä on Suomen hyvä lähteä jatkamaan sitten ensi lauantain myöhäisottelussa Kanadaa vastaan. 2 erän jälkeen Kanada muuten toisessa jäähallissa, Tetrahallissa, johtaa Itävaltaa vastaan 4-0. Tähän lähetykseen emme tuon ottelun lopputulosta saa. Ja jälleen suomalaiset asialla, Tuohimaa Melametsä-yhdistelmä. 37-35 pelattu ja Suomen johtonumerot 16-1. Ja äskeiseen katsotaan tuossa tuo Harri Tuohimaan hallitusti tekemä maali. Kiertyy sinne maalivahdin eteen, vetää tämän ulos ja sijoittaa tuon jälkeen. 16-1 Suomelle. Pieni korjaus sitten äskeiseen statistiikkaan. Raimo Summasen kohdalle hän ei ole tehnyt 3 maalia, on kuitenkin tehnyt tässä ottelussa 2 maalia, antanut 2 maalisyöttöä. Varsin hyvä peli siis. Norjalaisilla Löfdalilla avopaikka. Tämän jälkeen sitten siihen tulee Norjan Kaatto Andersen paikalle Valtosen puolittaisen torjunnan jälkeen. Ja näin Norja kaventaa 16-2, mutta tämä ei millään tavalla nyt sitten suomalaisesitystä arvosanaa siitä himmennä eikä laske. Kaatto Andersen lähikuvassa 24-vuotias Manglerud Starin norjalaispelaaja, joka teki maalin myöskin Tsekkoslovakiaa vastaan. Tsekkoslovakiaa vastaan Norja pystyi tekemään 4 maalia, Suomea vastaan verkkoon on mennyt vasta 2. Aikaa ei ole jäljellä kuin 2 minuuttia 11 sekuntia. Keskialoituksessa suomalaisista Raimo Helminen. Ja hieman tuo aloitus kestää. Näin sitten päätuomari Levö pudottaa kiekon jäähän. Sireen. Petteri Lehto. Lehto taklaa voimakkaasti. Ja kiekko jää sinne hänen alleen. Ja näin estettiin äskeisen maalintekijän yritysaloitus kuitenkin Suomen puolustusalueelle.
Niilo Halonen siinä keskimmäisenä miehenä, keskimmäisellä rivillä keskellä. Tuttu kasvo teille kaikille mäenlaskun ystäville. Javanainen. Ottelun 2 viimeistä minuuttia ovat jo käynnissä. Myyre, Norjan kapteeni, yrittää loppuun saakka. Kaataa Raimo Helmisen, mutta antaa huonon syötön. Jarkku, sitten Petteri Lehto. Javanainen, kova laukaus, mutta tällä kerralla ohi. Se osui siinä matkalla tuo kiekko norjalaismailaan. Norjan maali jo tyhjänä, Sirviö kohottaa yli ja Vanhanen yrittää vanhanaikaista pelikatko. Ja pieni torikokous sitten vielä Norjan maalin edessä. 16-2. Ovat siis tulostaululla numerot Suomelle, joka tässä ottelussa kyllä on täyttänyt suurimmatkin toiveet. Itsetuntoa Suomen joukkueella tämä kamppailu on aivan varmasti kohottanut. Tosiaan tästä on sitten hyvä lähteä lauantaina Kanadaa vastaan. Tässä alkusarjalohkossa 2 parhaan joukkoon selviäminen, hän tietäisi sitten pääsyä taistelemaan mitaleista. Mutta kovia otteluja on edessä tämän jälkeen. Vielä kamppailut Kanadaa, USA:ta ja Tsekkoslovakiaa vastaan. Saarinen ja sitten tulee pitkä aloitus vielä Norjan puolustusalueelle. 45 sekuntia otteluaikaa jäljellä. Ensimmäisen erän Suomi voitti tässä ottelussa 5-0. Tuo toinen erä päättyi 6-1. Ja tätä erää Suomi nyt johtaa sitten 5-1. Jos Suomen joukkuetta voimakkaasti eräillä tahoilla arvosteltiin tuon Itävalta-kamppailun jälkeen, olisi nyt sitten syytä antaa pojille kunnolla kehuja. Tämän parempaa suoritusta kuin tässä ottelussa on nähty, ei joukkueelta kyllä voi vaatia. Eihän Norja luonnollisestikaan mikään korkean tason kuntomittari ole, mutta siitä huolimatta Suomen esitys on ollut kerta kaikkiaan mainio. 10 sekuntia otteluaikaa jäljellä. Norjalla vielä maalintekopaikka, näin se tärveltyy. Viimeiset sekunnit. Suomalaiset painavat norjalaiset tuonne kulmaukseen ja näin tämä ottelu on päättynyt. Suomi on voittanut Norjan 16-2 ja nyt sitten tuollainen turha jälkinäytös tuohon päälle. Nyt pitäisi kyllä malttaa jo mieli ja eipä tuonne sitten hakuun suomalaispelaajista enää toisia mene. Se jää 2 miehen kamppailuksi niin kuin pitääkin. Markus Lehto oli tuo suomalaispelaaja, joka vielä siellä summerin soidessa hieman punnersi. Yleisö antaa kuitenkin aplodit mieluummin Suomen hyvälle peliesitykselle kuin tälle turhalle, hieman turhalle nahistelulle. Ja siinä sitten tämä tilanne vielä hidastettuna, niin kuin tuossa nyt kovin paljon hidastelua tarvittaisiin. Joka tapauksessa saattaa olla, että tuosta sitten vielä kirjataan ajassa 20.00 tätä erää. Rangaistukset, näin ei tapahdu. Joukkueet kättelevät rehdisti hyvän kamppailun jälkeen toisiaan. Suomi on voittanut tosiaan 16-2. Pankaapa nämä numerot visusti mieleen, sillä nykyajan jääkiekkoilussa ei tämänlaatuisilla numeroilla kyllä kovin usein voida juhlia. Ja näin Suomen joukkue, samoin kuin Norja, poistuvat sitten tuonne pukusuojaan. Ja meidänkin lähetyksemme Skandinavian hallista Sarajevon olympialaisten
ensimmäisenä virallisena kisapäivänä, toisena avajaisten jälkeen alkaa päättyä. Jos tässä aikaa on, voimme vielä katsoa hieman näitä maaleja. Siinä syntyy 16-2. Tuo Norjan maali, jonka viimeistelee Kaattu Andersen, ja sehän olikin tämän ottelun päätösosuma. Ja näin sitten saatte vielä Suomen joukkueesta kuvaa. Sen sijaan pelannut USA:n joukkue.